Yliopisto vie virtuaalista koulutusta Sambiaan Afrikassa. Virtuaaliympäristössä voidaan opettaa vaikka hitsaamaan. Skills like these are wealthy. They can employ themselves. They can come up their own business, their entrepreneur, source income activities, then they employ other youths. Koulutusta annetaan Suomessa kehitetyn virtuaalisen oppimisympäristön 5G-mökin avulla. Opiskelija voi olla vaikka Sambian maaseudulla, eikä kalliita hitsauslaitteita tarvita. Siihen tarvii tällaiset VR-lasit ja nettiyhteyden. Ohjelma opettaa itse, mutta tarvittaessa Suomessa oleva opettaja voi neuvoa. Pystytään vielä kädestä pitäen apua niin sanotusti virtuaalisesti antamaan. Afrikassa on huutava pula tällä hetkellä, niin on tekniset kompetenssit, tietotaidot. Niin esimerkiksi tämä hitsaus nyt tuo siihen ihan uuden ulottuvuuden. Lappeenrantalainen Afstore-yritys on aiemmin toimittanut Tsiumun kylään aurinkosähköllä toimivia liesiä. Tarkoituksena on vähentää polttopuun käyttöä ja näin metsäkatoa. Me asennetaan afrikkalaisen majan katolle 2 aurinkopaneelia. Sisälle tulee induktiokeitin, sillä voi keittäjä paistaa 3 tuntia kun on pimeätä, koko ajan kun on valosaa. Siitä saa internetin, siitä saa valot.